Juuso, muistatko Blades of Steelia, kun pelattiin aikoinaan retroperjantaisessa? Joo. Oli vähän pettymys, kun ei veri lentänyt ja suolenpätkiä ei tullut ja niin kuin odotettiin. Joo. Nyt asia korjataan, nimittäin Super Blood Hockey jatkuu. Teet näitä yhtä innokkaita asiaa suhteen. Yeah. Eipä se mitään mennä. Siellä on semmonen kivan näköinen kravaattimies, jolla kuule kivaa kiiltävä kaalio. Kyllä, se on ihan niin kuin mie ja hänen nimensä on Uuno Joonas. Okay. Haluatko tutustua meidän joukkueeseemme? Joo, käymme. Kyllä, kyllä, katsotaan. Team roster, meillä on täällä playmaker Johannes Komea. Nice. Sitten on sniperi Taisto Aasinsilta. Nice. Enforceri Arvo Juusto. Tää kuulostaa hyvä kuvalle, sillä on hyvät viiksetkin. Ja toinen enforceri Oiva Virtahepo. Silläkin on hyvät viikset. Ja maalivahtimme Teemu Unohtaa. Mitenköhän, tää ei varmaan kyllä suomalainen ollut tää pelintekijä. Mitähän se on googletellut näitä? En tiedä. Mutta, tiedätkö mitä? No. Koska meillä on melkein 10 000 rahaa, tai ilmeisesti, vai onko? En tiedä. Katsotaan, 9 000 jotain. Saadaanko vankikatalogista uutta pelaajaa? Taitoruumis. Okei, meillä on vajaa 1 400, mutta siis täällä on Taitoruumis, Tapio, Janishousu. Tää kuulostaa joku. Fulononi. Tää on joku uusi. Johannes Hida, Kalle Aasusin, Eeli Kahvi. Nää on uusia. Näitä ei ollut silloin, kun mie pelasin. Joku... Kukahan nää on? Tommi Paska. Kukahan nää on? Vaino Flipperi. Lauri Kilpikonna. Veli Unohtaa. Veli Rintaliivi. Yrjö Munna. Tiedätkö mitä? Eikö se olikin laulaja nimeltä Arto Muna, semmonen henkilö? Vainu. Veli Krapula. Tuolla on hirveästi tätä veli-tyyppejä. Tommi Piru, Onni Makkara, Juho Veli Kimi, Lauri Krapu, Roope Sekka, Aulis Peri. Okei, meillä on sen verran rahaa, että me voidaan saada joku. Ruumista on Juuso Kulma. Koulureittin 28. Hei, tää on sama nimi kuin sinulle ja me saatas tää. Kari Rintaliivitkin saat. Hetkinen. 500, 800. Saatas kummat kuva. Nippanappa. Me otetaan Juuso ensin. Ei, väärä. Ei! Mulla on nyt napi. Niin ja nyt se on vaihtunut. Ei nää onnyks voi. Äsken sanoit, että uusia tullut. Siis nää on tullut sen jälkeen, kun me on lopettanut. 500, 20. Jes, saahan Kari Rintaliivi! Anni, eiköhän lähetä Juuso kuule ottamaan. Game day. Ollaanko me samalla puolella vai? Ei, mehän pelasin. Et näköjään. Entä sit, kun sehän lataa sit tähän nää. No joo, no pelataan uudestaan sitten jenkkejä vasta. Pidetään kyllä myö Johannes Komaja otetaan, Rieri otetaan. Haluatteko myö Rintaliivit vaihdoksi? Otetaan Rintaliivit. Wingereiksi otetaan nää meidän enforcerit ja... Sinä pääset maalille. Yes. No niin! Me on vihreä varmaan. Ilmeisesti. No me on rintaliivit nyt samantien. Täältä tullaan ja tapellaan. Ei! Jaa, verta ja suolenpätkiä. Kolmiosta tosiaan vaihtaa hahmo. Mistä ei lu... Au! Mistä ei lu... Sitten minulla on kiekko! Syöttö! Huono syöttö oli minulta kyllä. Rintaliivit tappaa! Hyvä Juusto! Hyvä maa! Hyvä Juuso! Eikö mie on tuossa? Ei! Syöttö siitä! Läpiävä laukaus! Syöttö! Tappelu! Tappelu! Just kun olin vetäsemässä! Ois tullut kuulla. Maalivahti sitten hakkaa, että älä mene liian lähelle. No niinku siinä Blades of Steel. Meni sinnuun vahingossa. Ei! Pikku jatka tappaa mut! Pois! Ei! Ei! Myöhäviit! Mitäs tää tarkoittaa sitä? No tarkoittaa sitä, että meillä on yksi pelaaja vähemmän. Ei rintaliivit! Fatal injury. Oi. Okay. Kuoliko se? Ehkä, hyvä. Näyttää kuolleelta. Oi ei. No, Virtahepo tulee. No niin, komea. Mene. Ja syöttö! Tää nappi, kun on tottunut pelaa flippaa. Oi rintaliivit, kun oot siinä keskellä tietä. Au! Vai juu, au! Nyt on maalivahti hakkaa minnu! Syötä! Oi hoi! Nice.
rintaliivi parka, kun se tuo kuolleen. Rintaliivi uraa ei nyt lähtenyt oikein noussuun tässä. Ja juusta tulee! Ei! Ei! Nyt kauhean tasoottivat. Just ja just. Puffinut. Blambidogdin. 10 sekuntia aikaa ekkaa erä. Se on aloituksessa, ruksi. Nää tapaan kaikki! Ah, vielä oli kyllä yritys. No niin, oli hyvä yritys. Pitääkö meidän mennä? Joo, pitää. Koska jää... Oi komea parekka. Me ollaan kolmella pelaajalla nyt loppuaika. Noniin. Kohdalla yhtä vasta. Juoksessa! Au! Sori! Syötän! Ei! Ei tuu! Toppa! Tulee rintaliivit! Tappelu! Au. Onko me heti jo maassa? Joo, emme kerenny jos aloittaa tätä hommaa. Niin. Yes, me loitettiin! Anni, donutti siellä kärrässi. Eli saadaan niin vähän tasoitusta. Joo. Moderately battered call. Alright, let's go. No kyllä yllättävän helposti porukka niinku delaa ihan huolella. Ja aloitusvoitto! Nyt sinä siitä! No niin, Juuso maalilla! Joo, maalilla! Syöttö! Ei! Ota se! Tapaan ne! Oi rintaliivit parka. Ihan kuolluttu. Ei Juusto, ei! Hei, kolmas enää. Tasapeli. Nyt on tiukkaa, nyt on tiukkaa. Ja tappeluthan. Au! Ei, se on yksi! Juusto jäi sinne kuolemaan. Toivottavasti Juustolla ei käynyt... Miks noilla oli noin puolta äijä tuolla? No kun se eräässä vaan loukkaantui aika pahasti. No mut kun meillä on niinku... Niin siis meidän tyyppi loukkaantui. Mut kun eiks noillakin olisi pitänyt lähteä pois? Ei se mi... siis... Ohaha! Ei kun siihen sopii. Noniin, nyt! Ja syöttö! Ei! Ei! Hyvä Juuso! Me luotan sinu! Tää nappi taas, kun me luulee, että hakkaan tänne liian! Kuusta tulee! Nesnä vittu sitä pois! Ei! Joko mä ja juokse! Ota se release kiinni! Ei! Kyllä mä vielä saan. Ja syöttö! Ei! Miten kun ei vaan mee, kun on niin tyhjää? Ei. Tässä olisi ollut syöttöpaikka. Eipä se. Oletteko toinen peli? Otetaan vielä. Minun nyt hämmentää tuo. Painusreitin brutaala. Brain damage. Loppujen lopuksi Juus oli aika kova. Brain damage 2,9 Johannes. Oh, Kari rintaliivit kuoli. Sen. No. Ei se nyt sit meillä ukko vaihto. Eteenpäin. Se oli sniperi. Meillä oli, on toinen sniperi. Joo. Hei, me ollaan Pohjois-Koreaa vastaan! No nyt tää pitää voittaa. No nyt pitäis kyllä voittaa. Ei sitä tiedä kyllä, että miten salaa sen jääkiekko-treiningin ne on vetänyt siihen. Kyllä me nyt otetaan kyllä Juuso Kulma, koska Juuso Kulma on itse asiassa parempi kuin Teemu unohtaa. Se on jo 2 pistettä parempi, tiedätkö mitä? Niin, ja yhden pelin. Okei. Miksi ne on pinkit vaatte? Miksi ei? No, Pohjois-Korea. Ja siitä aloitusvoitto heille. Turppaa vaan samaan tien. Noi! Noi! Ja siitä juu! Aasinsilta saa kiekon. Ihan oli vappaa kulmusin. Eikä! Au! Ja ihan saa! Ei! Mikä on tää meininki nytte? Ei! Mitä? Pohjois-Korea! Pohjois-Korea! Sungnam Hae! No niin, no. No niin, nyt. Friiskatta nyt. Jos ei muuta, niin onneksi on väkivalta. Yes! Johannes komea! Hyvä Juuso! Kyllä me tää on. Sun ensimmäinen... Oli jo ensimmäinen maali. Oli. No niin, se aloit. Siitä! Pelauhan nyt! Pelauhukou! Ota sä aasi sieltä kiinni! Venä! Hei, me ollaan tasapelissä sen. Oi, nyt jää kyllä. Eikä jäänyt pohjois-korealaiset. Mikä se vempele? Mikä se on se vaihtel? Samboni. Samboni, au. Nyt
lähtee komea vanha-aikainen! Nyt lähtee vanha-aikainen! Ja siitä Johannes Komea tekee toisen maalin! Vanhan-aikaisella. Oliko tuo vanha-aikainen? No oli se vähän tavalla. Että kun kiertää maalia ja tulee siitä. Väh! Mitä tykkiitystä? Ja tappelu! Au! Se on ainut! Vai osa! Ei Komea! Pikku kaveri. Ei kai Komea kuollu! Ei! Significantly pregnant brainstem! Ei! Nohan ne korealaiset nehän pakotettu treenaamaan tuota. Voi ei! Taistellu. Meidän pelaaja kuoli, meidän maalitykki kuoli. Nyt on paha, nyt on paha. No, hänet muistetaan hyvin. Johannes Komea! Nyt lähtee vanhan aikana! Siitä Johannes Komea tekee toisen! No joo, tekee kaksi maalia, kun on Pohjois-Korea. Wow. Äkkiä puolusta! Hyvä Josa! Eikä kun mennään vähän! Tapaa se! Laukakka nyt sen! Nyt sinä eest! Vielä johdetta ja viimeinen erä alkaa! Kyllä sitä yrityksiä ainakin kokkeltti kovan. Oi Komea parka, minun harmittaa kyllä nyt. Hyvä Juuso! Vieläkö se olla mennä kerriks vettä jotenkin? Täällä ihan alhaalla. Eikä! Aasin siltä tulee ylhäällä! Mikä kikka oli! Au! Ei vaan joku ihan tyhjä kulma. Tapaa se! Hyvä Juuso! Nyt alas! Mene ja syöttö jo! Ei! Ei! Ättäkää ne kiinni! Alhaalla on! Au! No hui! Sieltä taasin siltä tulee ja tekee! 6 sekuntia oli erä. Hei, me voitettiin, jes! 3-1, näin tää on ollut haastetta ees. Ottaako se yksi kuoli? Syötä! Vielä! Maalilla! Ei! Vielä etti! Jäi! Ei! Ei! Luulin kato äsken, että ne olisi vielä maali vetässä. The Unat voitti! No joo. Meidän toinen pelaaja kuuluu. Kyllä me sotteen pistettiin aika hyvin. Mitäkään tulee... Miks ne vie ton haulikon? Eikö ne osaa maailma? Knockout se 112. Mitä? Knockout se 112 meille. Violence rating. Brutal. Rough. On se brutal. Brutal! Meillä meni niin paljon knockouttiin porukkaan. Yksi kuoli kuitenkin. Ai ei! No sillä oli kato brain damage. Kai sille tuli varmaan se, en tiedä, siis mietin vaan, että... Brain damage tuli nyt tappi tuosta. Niin, että siis, että se on saanut kato niitä, nyt sekin sä oot tuokki osan aasin sitten. Joo, näin tätä. Noskaan nää jätkät vettä suihkuun, kun tulee tota brain damage. Aivan virtahapo on kärsinyt aikaa pahasti. Juu, se kulma ei, mutta se on suihkussa sitten. Joo, hyvä vaan. Mitä tykkäsit? Oli tää ihan hauska. Haluatko toista pelata? Voi ihan pelata. Kaverin kanssahan taas paljon hauska. No ajattelin, että tätähän saa nelin pelillä. Kyllä. Ja me on... Siihen asti, kunnes sitten joku kuolee pois. Ja me on kuullut, tai itse asiassa trofeista näin, että tässä voi jopa ottaa silleen, että on niinku 12 vastustajaa yhtä aikaa. Nois. Ja on itse asiassa trofi, että niinku, oliko se oma tiimi 4 plus maalivahti ja 12 vastustajaa. Joo, näin me vähän. Niin pitää voittaa. Todennäköisesti. Mutta tämä oli Super Blood Hockey. Me ollaan Uniduo. Jonas kiittää. Juu, se kuittaa. Ja me näemme seuraavalla videolla. Hyvää yötä. Moro. Johannes Komea! Lähtee vanhan aikana! Siitä Johannes!